Moi, mä oon Oskari. Mä oon mun ekalla pitkällä bikepacking-reissulla. Mä oon nukkunut teltassa yön, herännyt tosi oudossa paikassa, löytänyt hyvää soraa, saanut veneen kuomun vietyä uusittavaksi ja päässyt sänkyyn nukkumaan. Ajanut lisää soraa, eksynyt lossiin ja mennyt taas telttaan nukkumaan. Tervetuloa mukaan, tästä alkaa viimeinen päivä eli päivä 4. Huomenta. Päivä 4. Matildajärven rannassa ja aamukahvi keitetty. Söin tuossa myös melkein pussillisen pastaa aamupalaksi. Mietin tossa illalla vähän isompia asioita. Ehkä joku tietääkin, mutta viime syksy oli niinku tosi paska. Ja sen jäljiltä vielä ollut psyyke vähän sellaisina hatarina palasina. Yhtäkkiä joutunut miettimään, että mihin sitä oikein pystyy ja millainen tyyppi oikein on ja mistä nauttii. Ja jotenkin semmonen identiteetti vähän hukas. Vieras tunne. Nyt kun tässä on 3 päivää tehnyt töitä vaan sen eteen, että pääsee itse liikkumaan paikasta toiseen, niin se on tehnyt tosi hyvää. Keskittyy vaan siihen asiaan. Ehkä vähän kliseisen kuulosta, mutta tuntuu, että on saanut itsensä jotenkin takas. Ja mä en yhtään sano tätä sellaisella, että meet vaan sun unelmiin kohti ja teet vaan lujasti töitä sen eteen. Se on tosi toksista puhetta. Mut mä oon nyt onnellinen, että mä tein tän jutun. Tänään jäljellä joku reilu 70. Sitten ollaankin jo mökillä. Vähän viileä sää, mutta myötätuuli pitäisi olla. Pieni tämmönen haikkobike tähän alkuun. Ei pitäisi olla kuin 300 metriä enää. Vähän haastava, mutta tulee vähän lämmin. Tänään mennään lujaa. Myötätuulipäivä. Enimmäkseen alamäkeen. Tää reitti viettää alaspäin. Eikä tarvii säästellä, kun mennään viimeistä päivää. Siispä ajan kuin viimeistä päivää. Tukeva pyörä, ei voi plaa yhtään, vauhtia varmaan 60. Mukava. On asioita, mitä ei ymmärrä. Yksi on se, että eikö jengi tosiaan tajuu, että jos ketään ei tule vastaan, tie on tyhjä ja pitää vaihtaa pyöräilijää. Sen keltaisen keskiviivan yli voi mennä sinne toiselle puolelle, jos ketään ei tule vastaan. Jos sä näet sen hyvin, niin ei tarvii mennä tolla, että peili hipoo kyynärpäähän. Mä ymmärrän, se on tosi turvallista ja kivaa ajaa siinä omalla kaistalla, mutta ei se on mulla. Nyt on parempi. Vieläks joku on musavisas mukana? Nyt rupeaa olemaan vähän vaikeampaa. Kommentteja vaan, mitä mä kuuntelen. Heikohko tilanne alkaa olla maha vähän tyhjä ja jalat vähän tyhjät ja eväsvarastot vähän tyhjät. Mulla on joku 3 pähkinää jäljellä. 5 ehkä pizzerialle, niin se ei yleensä ole pitkä matka. Nyt se vähän on. Tiesin, että näin voi käydä. Silti näin kävi. Tää oli vähän long reach. Vitun pyykkilaita. Aivan älytön tää myötätuuli. Kulkee tyhjilläkin jaloilla, siis ihan törkeästi musse. Hieno. Ihan törkeästi kulkee.
Ja kohta saa pizzaa. Harvemmin tulee syötyä kebab ranskalaisella, mutta nytpä söin Pohjassa. Tämän paikan nimi on siis Pohja. 27 kilsaa jäljellä. Oli nyt viimeinen kerta, kun mä nousin Satulaan. Mä luulen näin. Tai siis ei sillä ole vika kerta ikinä. Vika kerta tällä reissulla. Haikee fiilis. Tätä olisi voinut tehdä pidempäänkin. Todella onnistunut paremmin kuin odotin. Katsokaa tätä. Haha. Rupeaa olemaan 400 kilsaa alla. Silti kiva päästä leikkiin. On niin badass fiilis. Mä oon aivan pitelemätön. Mä ei kiinnosta mikään muu. Joku 15 kilsaa ja... niin siisti. Vielä löytyi ihan uutta sorata. Oikeastaan tää on hiekkaa mökin nurkilta. En oo taluttanut koko matkalla mökin takia. Enkä aloita nytkään. Ottaapa tiukilla. Upottaa sen verran. Hei. Ihan viimeisiä metrejä mennään ja tarkoitus oli selvittää, että tykkäänkö mä bikepackingista. Hei, siellä tulee naapuri Minil vastaan. Mä tykkään bikepackingista. Musta vähän surullista, että tää loppuu. Ihmeellistä on, että kalustosta ei hajonnut mitään. Mieskin on ihan kondiksessa. Jotain mun piti vielä sanoa, mutta pää alkaa olla aika tyhjä. En usko, että mitään hirveän järkevää oli. Tajusin tässä matkalla, että mähän on ihan hyvä tässä. Sen lisäksi mä taidan olla ihan hyvä ihminen. Ja vaikka me ei tunnetakaan, niin säkin varmasti oot ihan hyvä ihminen. Joten kaikkea on hyvää. Kiitos kun katsoit, nähdään taas. Moikka! Tuntuu hyvältä olla perillä. Tuntuu hyvältä olla perillä.